Meillä on täällä Turun alueyksikössä ensimmäisen vuoden yhteisöpedagogiopiskelija suorittanut kevään aikana 3 eri opintojaksoa tämmöisenä yhteistoteutuksena. Ja näihin opintojaksoihin liittyy vahvasti työelämän toimeksiannosta tehtävä projekti. Eli 3 eri opintojaksoa ja yksi ja sama projekti, jota sitten työstetään vähän eri näkökulmista. Ja sitä kautta otetaan näiden opintojaksojen sisältöjä haltuun. Ja nämä opintojaksot on yhteisöviestintä ja markkinointi, kasvatukselliset ja toiminnalliset menetelmät ja sitten osallistumisen edistäminen ja aktivointi. Ja meillä on ollut 6 hyvin erilaista toimeksiantoa, joista sitten opiskelijat on saanut ihan itse valita itselleen sen sopivimman ja kiinnostavimman projektin, jota he haluavat lähteä työstämään tässä kevään aikana. Ja olennaista tässä on ollut semmoinen projektimainen, pitkäkestoinen projektiryhmissä työskentely ja jatkuva oman oppimisen reflektointi. Eli tähän kokonaisuuteen on kuullut myöskin ajantasainen projektiraportin kirjoittaminen, eli sen projektin suunnittelu, toteutus ja arviointi peilaten suoritettaviin opintojaksoihin ja relevanttiin kirjallisuuteen sen projektiryhmän kesken. Valitsemisessa on ollut vapaat kädet, että on saanut itse miettiä, mikä olisi paras tapa toteuttaa tätä raporttia, mikä palvelisi parhaiten sitä omaa oppimista ja kehittymistä. Eli siinä on ollut erilaisia vaihtoehtoja. No niin, mites menee videotiimi? Briefaaks Aku, mitä me ollaan nyt, mitä me tehdään nyt tuohon valmiuspedagogiikka-videota varten nyt tulevina päivinä? Niin, no eli me tullaan kuvaan meidän luokkakavereiden erilaisia projekteja, eli tällaisia projektitiimejä, mitä he on toteuttamassa sitten erilaisissa tehtävissä ja tapahtumissa. Ja me ollaan sitten meidän niin kun, duuni tässä kaiken keskellä on dokumentoida sitä, mitä he tekevät, ja sitten tehdä siitä sellainen valmennuspedagogiikka-video, mikä esittelee sitten niin kun, tavallaan oppimista ja opetusta HUMAKissa. Nyt ollaan lauantaina menossa sitten kuvaamaan yhden ryhmän tapahtumaa tonne. Ja ensi viikolla koko päivä kuvataan täällä tapahtuvaa koulutustapahtumaa, minkä jälkeen sitten editoidaan itse. Et onneksi meillä on tuommoista ennalta opittua taitoa osalla ryhmäläisillä, että on sitä editointitaitoa. Niin tavallaan tässä on tullut hienosti esiin, näissä projekteissa tulee monesti se, että millaista osaamista porukalla on ennestään, kun on tullut opiskelemaan humanistisen ammattikorkeakouluun. Eli tavallaan, että jos on jotain taustaa, niin sitä pystyy hyödyntämään varsinkin projekteissa ja muutenkin toiminnallisessa oppimisessa, käytännön oppimisessa. Niin ja muussakin siis välinoissa. Nimenomaan. Voi vähän ihan seurata sitä omaa polkua ja siitähän tämä on tämä valmennusmaisema-ajatus myöskin, mitä te teette. Eli että se valmennusmaisema on tosi monimuotoinen. Eli voi valita ja miettiä niitä omia reittejä siellä maisemassa. Mekin ollaan esimerkiksi päätetty, että me tehdään tämä meidän raportti niin vlog-muodossa, koska meillä on muutenkin tämä video niin kuin meidän juttuna. Ja me voidaan myös tehdä se raportti silloin vlog-muodossa. Ja Ursula oli ihan fine sen kanssa. Ilman muuta se on hyvä ja meidän pitääkin kokeilla kaikkea uutta. Kokeilukulttuuri, päivän sana, joo. Hieno homma ja sitten muutkin näkee vähän mallia, että miten voisi tehdä näitä raportteja eri tavalla. Kunhan muistatte sitten aina, että ei parane unohtaa sitten ne opintojaksoja, mistä on kysymys, että jotenkin vaikka keskustelette niistä sisällöistä ja reflektoitte sitä, mihin tämä liittyy. Ja se on tosi tärkeää. Meillä oli aikomuksena, että me pidettäisiin semmoinen niin kuin lukupiiri esimerkiksi siihen meidän kirjallisuuteen liittyen osana sitä blogia. Henkilökohtaisesti koen niin kuin erittäin hyväksi tavaksi tämän oppimisen tekemisen kautta ja erilaisilla keinoilla. Erilaisissa ympäristöissä, erilaisilla formaateilla, jos voisi sanoa, niin pystyy kyllä jotenkin sisäistämään asioita sitten taas ihan uudella tavalla. Ettei ole vaan sitä pänttäämistä. Oppimispäiväkirja esimerkiksi meillä on myös tehty myös ihan tavallisen niin kuin blogin muodossa. Että sekin on myöskin meillä. Meillä on niin kuin blogi ja blogi molemmat. Joo. Tosi hyvä. Mä uskon, että tästä tulee aika hieno paketti monipuolisia juttuja. Sitten kun te kokoatte ne yhteen, niin sitä voidaan hyödyntää tosi monessa paikassa. Et nähdään sitä kirjoa, mitä me voidaan tehdä. Ja tosiaan te olette ykkösiä. Mihin te sitten ollaankaan pääsettekään, kun te olette sitten siinä loppuvaiheen opinnoissa? Meidän yliopettajakin tuossa sanoi, että mitä? Oletteko te ykkösiä? Mä sanoin, joo, me ollaan vasta alussa, kuulkaa. Mihin tässä ollaankaan päästäänkään?